Joo, kato fiilinkiä. Kato, Kaisla on aina Kaisla. Haluaisi kailata paljon, kun kaataan järveä pitkin. Mä nyt kyllä sit tuolla paljon häiriä. Oh, joo. Hyvä olo. Olotila hyvä. Kyllä, tullaan kyllä. Joo, hyvä. Mene rauha. Ei rikota, ei. Kun vallan sulautuu täs ihminen. Joo, kyllä lämmintä piisaa. Muakin hiotti tuo autos niin hitokseen, mutta kohta hiotaan lisää. Tansseeseen! Luontoon sulautuu. Aijaha. Joo. Joo. Pirukseen kun noi pötökät syö. Älä ime työläisverta! Suurpääoman kätyri! Nyt vedetään taas vasemmat, Pirjo. Kas kun hänkin vaan tarkoitustaan toteuttaa tässä luonnon kiertoplus. Et ei ymmärrä viaton luontokappale oikeita vasempia politiikkaa. Joo, joo. Mutta ei. Riisto se on pienikin Riisto. Minkäs sä panit sen ohvin? Etelän mies! Necessaris on menopussis. Thanks, joo. Alkulähteillä ollaan, Pirjo. Totuuden edessä. Tavallaan. Ja nyt sä pihmenet taas liikaa. Kato, ihmisen on hyvä miettiä, mut ei kelata liikaa. Voi juuttua sfääreihin. Hiukkasia ollaan, Pirjo. Niin. Avaruushiukkasia. Niin. Pienihän on ihminen loppujen lopuksi. Kaikki olevaiset. Linnut näin, ihmiset, happitas ja hiekka. Ihan samas kiertokulus kuule. Juu, mutta sopisko rouva Hiukkaselle lähteä tonne lavan kiertokulkuun? Hiukkaset humpaan! Ehditään vielä alkuhumpille! Otas punas! Kato, siinä on Polström Rainer. Onks hän heimoo? Tumma on, nähtävästi. Kuule, vielä vois perääntyä, jos ihan teltalla vaan. Mitä sä oriset? Kuule, kun ihan heräs epäilys, et jos ikävät saadaan, kun on mäkitäis rotu. Se on laulukeikalla, ei lampukikeikalla tunny! Kuule, jos lepikos vessapolun keklu, Vasin täysarkuus, Heikin lesken osa. Siellä mitä on? Järjestysmiehet! Kuules, ja komeeta on, kun tumma vetää. Se on ihan eri soundi kuin meidän valkosil. Kato väristää! Joo, kuule, jos levyllä on tai näköradios, niin sit kyllä. Ihan sama silmätilä. Joo, suuski. Kaksi aikuista. Ja kivat jatkot. Päivää. Kuule, ei se ollut. Kuski, ei ole ihon väristä kiinni katoa, että miten ihminen laulaa. Mullakin oli semmonen Dimitri, Manne töissä siivoojana. Kuule, kun se veteli. Laulo samalla ja puhrasta tuli. On kuultu Dimitrit, kuule. Ihan poikkeus sattu, säysempi vallan näin. Tui järkiis. Ne on samanlaisia suomalaisia kuin me muukki. Maksaa veronsa. Elän nykyajassa. Eletään kuule, tiedetään, että heillä on se väristysgeeni, mutta sit on se rosmogeeni. Kuule nyt, kun se geeni vetää tuo parhaat biisit, me missataan ne. Sä olet tommonen hermotautinen. Kuule, kivampi olisi mennä, jos olisi normaali laulamassa. Tuu vaikka pitkin kynsi, mutta tunny. Saakin pelätä pitkä kyntisi. Pirjo, kukkarat rauhasta väliin. Jeesus. Ja hyvät herrat ja naiset, tänään tällä seurassanne Rainer Polström!
Mun kohdattiin, niin rihterasteikolla tuntui tärinään. Mun kohdattiin, niin sydän kammiossa aistin värinään. Mun kohdattiin, löi tuhat salamaa ja taivas kipunoi. Kun kohdattiin, oli yö, oli tähti, oli moni sata kieli, oli juna, joka lähti, oli moni paha mieli. Sinun takiasi jäänyt on, ja joka ainoa. Sinun takiasi jäänyt on, ja joka ainoa. Sinun takiasi jäänyt on, ja joka ainoa. Tanssipalmat! Juh, nyt ei tuu lämpöhalvasta, mutta kuule, pikkulaita tyveä, kun tirahti jo. Kato, hiihtoliitto on mulle hatsiton saatava. Mutta mennään ensin pihan perälle! Voi! Herra jästä, kun pyyhkii menemään. Kauheen kiireen. Jos on kova tarvis, ruikkimaan. Se on kato nykyajan tauti, ihmises, hirveä kiire vapaa-aikanakin. Sehän täni, kato Big D, osuvasti kuvaa. Kuusamoon, ihmisellä on kiire, ei minnekään. Muistaaks? Kuule, minusta on lähtinyt sinun vertauskirjoitään. Jos hänellä on kova tarve WC:hen, jos on esimerkiksi, ei kuin kantimista, ryppynaru hänelle. Joo, mutta kuule, pitäis muistaa, että sama maalitolppa on kaikille. Kunnan mullat, siä kans, narun kanssa tai ilman. Äläs kuule ollenkaan, kuule, tummii kaverit täällä pitkin. Sadan ikävät. Katos, Itämail, siellä ei pidetä kiirusta. Ne istuu kaiken päivää jossain matolla ja miettii. Vähän niinku sä tuo järvenrannas. Joo, kuule. Japanis, Intias, näin. Ollaan kohtelijoita. Arvostetaan vanhoja. Joo. Ei potkita mummoja assalla. Joo. Sitten kuule, istutaan näin jalat ristis, pyyhe pääs, ennen kuin vetää suolen ulos paastolla. Ja tää hintu palvoo lehmää. Joo. Sitten kuule, metka on heiltä uskomus. Kun on menty edes, niin syntyy sit uudeksi. Joo. Joskus muukset saa ansionsa mukaan. Joo. Et jos on hampustellut tässä elämässä, sit vai koiran syntyy näin. Vai niin? Jaaha. Sua vähän kesti. Helpotti kuule. Joo. Kuule, metkasta tuli mieleen tältä tahol, kun siinä pikkulan seinäs kärpänen pyrähti. Vihreä takamus näin paksu. Joo. Mikähän hänellä on ollut kohtalo tässä kiertokulussa? Entä se selos? No, kuule, sehän on imennyt verta ja pöyhinyt sontaa. No, selvä nakki, retes herra! Mutta kuule, nyt tää komppania lähtee sotkuun. Taarissa mars! Käskystä on! Palmat juh, tanssipalmat! Ole! Tappis! Kivat saatiin raikkaat! Vedetään kato äkkiä tässä pihalla vaan, niin päästään joraan. Joo, hei vaan. Skipsu. Tunnelma on kuule, suvitunnelma. Just ihan nappihomma on tää lava, et saatiin tänne rengasmatka ulos. Joo. Kuule, iki muistaa. Joo, ja kato, pääset sitten sinäkin vähän noista peloistas ja ennakkoluuloista kato vähemmistöä kohtaan. Mitä mä sanon? Eikö vedä kato Raikko suoraan sydämeen? Joo, kyllä täältä haluu tunnustaa. Kyllä vetele kenhovoimaisesti. Joo. Väkevästi. Joo. Tos kuule, että ihan makkara työntää tanssinakko. Kummaa praasuu tuolta. Kumma kärry! Apu! Tämpää! Takakasvoissa! Mikä on? Helvetin tuli irkeus pyrjä! Täydyt olisi kummuus oltu pahoin! Ei se mikään kadotus ole, kun se on sun persiiskin on tulessa! Toi muija poltti röökillä! Apua! Palokunta tuli hallintaan! Täällä on alueet vaaras! Aloillaas nyt ja työnnä sitä palopesäkettä tänne päin! No niin. Teeks ihmisliha? Mun mielestäni meni vaan toi pintakankas, mutta itsepähän sen paremmin tunnet. Miss on rikollinen? Toi se on!
Hulikaani muija! Te poltitte mun parhaan ystävättäreni hippa-asun! Miekä? No en varmana oo polttanut. No älä kiistä! Näinhän mä miten se sai alkunsa! Katso nyt siinä on tuhon jäljet! Järjestysmies! Toi muija vastuuseen! Täällä kärähti asu ja peenä kiistää! Selvitetään tämä nyt rauhoituttaan. Mie en oo polttanut. Täällä on rööki jokkaisen kädessä tuolla itelläänkin. Mistäs te olette? Pyromaani! Tasmaaniasta! Lucifer! Ikävät saatiin kyllä. Hippaa sun harrakoil, sairaalareissu. Näkös vielä täytyy tänne tuommoisessa huolarissa. Nainen on niinku kulohälytystilassa. Tule arkoo materiaali. Etees vastuutonta. Kun on se alttius, se tavaton alttius, et pöpön saa tänne. Kylmän viha. Ja ne kuule himmaas potemaan niitä vaivojais. Alaa pietäis. Elikäkä tuluko syyttelemään muita? Nyt kuulkaa! Muija! Nyt palo käämit! Kyllä minä katson tämän vahingon. Poliisia tähän ei tarvi kukkua. Ei nyt joku oikeus! Kirjo, nyt ei puhuta käsillä, kun on sitä kuohahtavaa sakkia täällä kuule. Mitä tehdään? Otetaan limonaadia ja pullaa tuolta ja rauhoitutaan. Kuka maksaa? Talo tarjoaa. Niinkö? Niinkö? Te olette viksumies. Ihan kyllä uhrina kirveltää nämä vahingot tässä. Anteeksianto on kyllä täällä, kanssa ihmisiä. Teille mä sanon, kuulkaa. Siksi sanaksi, te olette epämääräinen ihminen. Teille voi tulla lasku myöhemmin, seuraavassa elämässä. Joudutte sittisontiaiseksi, jos hintuihin on uskominen. Annetaan hintit olla nyt. No ei oo mitään perre. Immenen laitetaan muahan ja siellä loiko ja lahko. Vai etä sit sontikka. No voi hyvää isää sentää. Mutta siulta mie pyydän kyllä anteeksi oikein kovasti. Enhän mie tahallaan polttat ja kyllä sie tuosta saat vielä haalarin. Hei! Nyt on Rainer tauolla. Hetkemme on Hansu koittanut. Alat tulla. Juu, annetaan anteeksi, asia selvä. Ja viksumies, ilmaiset kavat vedetään myöhemmin tunnin. Juu, annetaan anteeksi, juu. Hei vaan. Iltaa, Rainer! Iltaa. No, mites pyyhkii? Kiitoksia, hyvin. Ai. Nimeni on Pirjo Kaasinen. Tässä mun ystävättäreni Hannele. Älä siellä nyhjä, tuu tänne. Ei se pure. Se on vähän arka. Mutta tuu nyt halvata. Äänestänne tykätään. Juu, valtavasti on tenhovoimaa ja tunnetta. Juu, valtavasti haillaan. Te luotte niin hienon tunnelman. Te olette niin reipas tanssi. Hikipäässä on tanssi. Joo, menette. Noissa asuissa tarkennet. Juu, se pelkää tulehdusta. Juu, se alttius. Mutta itse asiaan, saisiko vaivata nimikirjoituksella? Voi tottahan toki. Voi! Ihanaa. Pas siihen toiseen, että Pirjolle ja toiseen Hansulle. Ja hieno hetki elämässä. Kiitos! Teitte meidät ikionnelliseksi. Kiitos kovasti. Onnea uralla. Joo, menestystä ja hyvät jatkot. Kiitoksia. Terveiset porukoille. Shokki! Täytyy mennä jatkamaan. Joo. Nähdään tuolla. Joo. Siellä oltiin kapissa. Hameet kapissa. Ai jaha, takahuonees. Pirjo. No? Nyt löi Salma. Vilkases hänt. Ai toi jättinen. Onhan siinä tailia. Kuule, onko sinusta niinku et vilkuu? Jos tanssii, jos saattii. Saatolle suhmuran. Kato, kyllä äijä polttaa tänne päin. Joo, tältä holkuollaan Pirjo. Iltaa, lady. Iltaa. Olen katsellut ja ihaillut teitä koko illan. Niinkö? Saisinko tarjota teille pienet autollani? Oi, kiljuukun herrasmies. Hetkinen, mitäs te olette? Mä olen Leo Marjamäki, edustaja. Ja edustava? Hannele Kaakko. Moro, Pirjo! Loimalta. Jyväskylästä. Saanko todellakin pyytää
autolle. Voi saatte. Saatte. No. Hetkinen, rauhas. Olkaa hyvä, arvon naiset. Tattis, etteks te itse otakka? Kaskun hän autolla. Niin, olen todellakin matkalla kotiin päin, mutta pysähdyin, kun on kaunis suvi-ilta, hyvä orkesteri ja myöskin kauniita. Selvisi. Perhe odottaa teitä, vaimo ja lapset, onks näin? Ei, valitettavasti. Näin ei ole käynyt. Olisin kyllä luonteeltani perheellinen. Mitäs, entäs teillä? Odottaako minua mustasukkaiset miehet jossain? Ei, leskiä ollaan ihan et yksin kanssa tältä. No, minä olen tukevasti avios, mutta se on kumma haju täs teitin sintsaanos. Kuule, kun toinen oikein hopeisista tarjoaa. Niin, haju on minunkin mielestäni persoonallinen. On! Tämä on itse valmistamaani kiivistä ja passion hedelmistä. Eksoottinen vallan tuulahdus. Bahamalt ihan. Aivan niin. Bahama on minunkin lempipaikkojani. Minulla on siellä lomaosakkeita. Ai, silläks te elätten? Minä olen kans yrittäjä. Siivoustoimi. Ymmärrän aika paljon bisneksestä. Postitusalalla ollaan tällä taholla. Että sunkaan te vaan se vankikarkuri on. Kun se muija kehu lehdessä, että kympin mies, mutta sehän vei siltä karkot ja korut. Etteks te se oo? Pirjo! Ollaanko tolkus ollenkaan, kun kaameet sammakkoon työntyy suusta vai toinen kivas trahteeraa tässä? Huumoria, huumoria, niin. Kaunokaiset. Otetaan Suvi yöön. Juu. Kun tummo kyllä itämaa ja tähti kiirtas käypi kaukaa loistamaan, vien yhä se Elisilta. Niin. Kun ensin oli se kaamea aavistus siitä, että jos ikävät saadaan, viedään rahat rauhasista. Kun oli se solisti. Tumma, mutta väkevät tulkitsija. Ajaija, ajaija. Mut kun on aina se oma sakki siinä. No, mutta mitäänhän ei tapahtunut. Paitsi sitten. Tää jätkä. Jätkä. Se vallan virkisti ja voimaa antoi. Mutta kyllä mä katsoin, että kyllä on sen sortin vääntämistä, että pomppaa. Milli oli ihan nuoreksi veti kuule täältä. Mutta kyllä sillä oli minusta epämääräiset pyrkimykset. Se oli minusta ikävää. Mutta kun ei ollut mitään ikävää, Leos. Kivasti napsuu antoi, tanssitti. Joo, pyrkikö sekstaamaan? Menikö alueille? Kuule, gentlemanni oli ihan henkisilvaan. Vai niin, vai niin. Mutta kyllä päät kääntyi tanssilattialle. Kuule, vallan noista tansseista muistoksia ihan tää palopesäke. Kytevä raunio. Juu, savu nousee vieläkin. Mutta kyllä sä siitä housun saat. Panet paikan. Jos mä alan sydän paikan, Leon kunnia. Ei nyt hipiks ruveta. Pat omenan. Mato kurkki. Pien mato, juu. Pohtiiks sinä? Pohtii kyllä. Se on avoin ihmisille. Karjalainen luonne avoin on ihan. Mainasin sitä taloa, Myrsylän mutkaa, on avoin kävijöille. Juu, niin. Siin sit. Juu. Jos Airan itsens näkis elävän liven ihan. No niin, siinä on. Yhden sortin ukkopekka. Kas kun luin, että mä olen rautatieläisiä nää Samuliinit ollut,
Minusta niin mahtavasti kuvaa tämän talon emäntää tämä menopeli, että kun kiskoil höyryil puksuttaa menemään eteenpäin elämässä. Ja niinhän se pitää olla. Sen tautta ihmiselle luotu silmät naamaan etupuolelle, että se kattois eteenpäin, eikä märehtis menneitä. Kas kun kaikille nisät käy. Ei oo kato. Ei. Kun ihminen on luotu kulkemaan pystys, että se eläis nykyhetkes yhdessä pistees kerrallaan. Ei siellä ja tuolla. Vallan apinasti jalostu. Ei oo kato. Mietin esimerkiksi kärmestä tai tuhatjalkasta. Sillä pää polttaa menemään tulevaisuuteen, keskiroppaan nykyhetkes ja häntä menneisyydessä. Siinä on se ihmisen ainutlaatuinen ero. No, onko sit Pirjo näin, että kun ihminen nukkuu pitkälleen sonen, niin on vallan niin kuin kärmes. Minusta laho on sinun vertaus nyt, tämä teoria. Ei sitä lasketa, ei se nukkumista koske. Tus nyt, sä et käsitä asioita. Pihkura. Oi, kato. No päivää, päivää. Tervetuloa Hyrsylän mukaan. Ihan piti silmää hierasta, että onks ihan talon emäntä kuin siinä elävänä? Juu, tässä ollaan. Juu. Pirjo Kaasinen, ilo nähdä teittiä. Jätin pilikan tuohon hiase. Aira vaan. Ja Hannele Kaakko, Loimat jo. Niin on seurattu tämän talon vaiheet, leidistuettu. Mennäänkö tupaan, maistuskos kahvit ja lämpimät Karjalan piirakat? Voi herrasta kattista, juu, kun rupesikin huikoo jo niin. Onks ne tuoreita? Kyllä se nyt niin suoraan hyvä. Hän joskus niin kuin lapsi höläsee suoraan, ei kursaile. Se on hyvä, että on lapsen mieltä. Kyllähän se minäkin olen aika lailla tämmönen luonnonlapsi. Taiteilija kyllä sopii. Niin. No, mutta hyvä, se on sanoo. Monet sanoo, että ei ole nälkä, että juuri kotona söi, vaikka olisi nälkä. Niin. Että kyllä voi sanoa. Olen samaa mieltä. Joo. Mennään sisälle. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Tuoksuu niin hyvälle. Kun on niin valtavasti ihailu sinua kohta, kun on se elinvoima ja sit se rohkeus. Mulla on sellainen elämän asenne. Että valoa kohti, vaikka vaikeatakin on ollut. Te ette ruikuta. Se on hienoa. Suomalainen joskus ruikuttaa, mutta sä olet reipas, että tattis siitä esimerkkinä muille. Joo, voi. Kyllä sitä jokainen on oman onnensa se. Ja sit kun on tää, kun tanssii mahtavasti, ihan se liikunta. Joo. Se tanssi mulle onkin sellainen oikein elinehto. Vai niin? Joo. Joo. Että liikkeessä vaan, niin kauan kuin sokeri suussa sulaa. Teillä kyllä pysyy sokerit suussa. Olette vierivä kivi. Kun ei ole sammalta, Airas. On niin kuin tämä henkilö, kun kellolle se valtava suoja hyppii. Uotinen. Ei, kun tämä on ihan tähtäimestä rock-ihminen nyt on. Ai Mick Jagger. Joku prikulleen täällä. Sillähän oli kans se elämä niin huonos jamaset pilleriin ja noin, mutta rupes kuntoilemaan honas ajoissa ja nyt vetää maitoa ja ruodus. No niin, monaston viihde ihmisille ennenaikainen hauta. Niin, kun se on niin kiivasta se elämä. Se menee sillä yli kierteellä. Niin kuin tää, kun pitää mustaa hattua ja maskaraa, ihan kyllä silmä luppasee, Andy. Niin. Unohti kielen ja laihtu. Joo. Se on vaikeeta. Että miten löytää sen semmoisen harmonian elämään, kun on niin paljon houkutuksia. Joo. Sitten ihan pienistä asioista usein sen onnen löytää. No niin, löytyy. Joo. Mulla ainakin, niin mulle nuo rakkaat nuket ja lelut ja nallet, niin ne on mulle semmoinen niin tärkeä asia. Ai niin. Joo. Mennään, mä voisin esitellä ne teille. Mennään katsomaan. Mielellään! Tää oli ihan tähtäimis, että oisko mahdollista. Ja sit, saisko pyytää näin taiteilijalta, kun oltiin tuolta lavalla vähän tanssimassa, että just opastusta vähän vaikka tässä Makareenassa. No onhan sitä kyllä uudempaakin jo tullut, mutta Makareena sopii hyvin, oikein hyvin teille. Joo, kiitos. Melvi vetää aina sitä. Meikee tanssiumetka.
ja varren kans. Oi, oi. Nukki poikinen. Kyllä on hienoja esineistöä. Mennään tanssimaan nyt sitä makareita. Oi, no, kyllä ne on kansi suuri hetki. Käykää, käykää siihen niin ja pannaan musiikki päälle. Ai sä näin, tälle pikaseen tapahtuu. Pelit. Olkaa sinne, katsotte sitten. Katsotte siinä vaan. Peppu heilu heti. Oi. Ai, ai. Mun on hiki jo. Vau! Hyvin menee, tytön! Wow. Wow. No, on sun housus tulessa? On. Joka suuntaan. Mekkiin on makareita. Näitä on keittiä, en omia käsiä. Onko se virhe? Avitan meidän Heikille tää. Silmät seuraa kättä. Tänne. Te olette tavattoman hyvä. Kyllä kuule. Pannu funssiin niin kuin ollut tätä luontoa, airaa, kiertokulkua, ihan kans sit tätä rajallisuutta. Sit kans. Loppuhan se tulee aikanaan herroille ja narreille, hyville ja pahoille. Mut kun ei tiedä, mikä siellä on sit siellä rajalla. Joo. En tiedä sitten niin. Olisiko valo, kirkkaut? Saattaa olla niin, kukaan ei ole tullut vielä kertoa. Joo, kyllä ihan metkalta tuntuu, kun ajattelee tätä ihmisen maaksi jälleen tulemista. Niin. Jatkaako sen elämässä sit puuna ja vihannoi ihan? Niin, joo. Sitten se puu viedään paperitehtaalle, syntyy kirja, paperi, tempona elää. Veneen tappi! Älä tolleen. Tai sit jos hän heinäksi tulee näin paljon heilimöinen, lammas hänet syö ja lammas kerrytään ja illastutaan päänet. Nyt lähdetään, kato. Tulevaisuuden veneen tappi ja villasukka. Matkalla maineeseen. Lakeus kutsuu. Häjyt tuloa. Juu. Kovempaa! Me tollaan hulluja! Oi, simpuron pikkuinen huuskas! Ruoskat!